Ja tervetuloa Roitsu Vlogsiin, ja tänään pelataan The World Hardest Game, version 2.0. New game, continue, begin. Ideana kelätä noita tämmösiä kultatia kolikoita tuolta väliköstä. Ei saa osua sinisiin liikkuviin. Noin. Mitä? Miksi noin on nopeita? Ai, ai. Ai. Okei, mietitäänpäs nyt vähän. Näin vaan tästä perään. Noin, ylä kautta noin ja alas takaisin noin. Jaha. Tää on helppo homma. Menipä tuurilla noin pitkälle. Ai, ai, ui. Oh. Ei, miten tästä voi päästä? Ja takaisin. Minä menin väärällä ajalla. Bam! Okei, alusta. Eka toho. Sitten toho. Sitten toho. Sitten tonne. Eihän tämä nyt näin vaikeeta vaan. Kelee! Ylös! Sitten! Ei, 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 ei! Nyt! Nyt! Ei voinut osua! Oh my god! No niin, nyt se meni niin kuin sen piti mennä. Älä mene siihen eteen! Hullu! Ei, miksi? Eli näin. Tonne. Ei pitänyt liikkua, ei pitänyt liikkua vielä. Maailman vaikein peli. Tämäkö se nyt mukaan on? Näyttää oleva. Ei. Ui, ui, miksei toi jaksa mennä tonne? Tää ei jaksa. Nyt ollaan niinku aika niinku vaaravyöhykkele tänne. Jaksa! Elää jaksa. Ei. Näitä koloja on pakko käyttää. Voi. Elikkä nyt odotetaan. Just sama aika! Ai, ottipas kurkku. Elikkä tästä vaan perään. Noin. Tosta vaan ylös. Ui! Alas. Mitäs tästä mennään? Ei mitään tietoa. Oi! Joo, maali. Maalissa. Avain. Nyt näyttää helpolla. Elikkä tämähän on niinku näinkin helppo, että tuosta vaan noin ja oi, noin, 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 noin. Kato, avain on meitsillä jo. Se ei tuu tänne asti, hyvä huu. Elikkä nyt! Mitä mun pitää tehdä? Mitäs nyt? Nyt en tiedä. Periaatteessa tonne voisi jo mennä. Niinku näin. Sit mä vaan ootan, niin sit mä lähden perään. Ei, ei kannata lähteä vielä perään. Miten tää menee näin? Oi! Mitä vit? Mä en kattonut. Mitä tapahtuu? Mä jäin vaan ihmettelemään, luulin, että mä oon turvassa. Hevosen turvassa. Perään. Perään. Ei ylttänyt. Ihan kerenne. Okei, nyt. Okei, se meni näin. Mene nyt! Yes. Mitäs nyt? Näin. Näinkö? Ei. Joopas, se meni täydellisesti. Mitäs sitten, toinen alas piti mennä ja tää on tää hankala. Samanlainen kohta kuin toi toinenkin, miksi mä en nyt ymmärrä tätä sitten? En tiedä. Eli pitääkö tässä vaan olla yhkä ryökkä?
Näköjään! Mitä sitten? Mitä sinä luki joku amatööri? Tätä kenttää ei voi päästä. Ei. Ei. Nyt ei. Vähän kottaa iskua täällä. Nyt on paha peli. Oi. Mene. Täältä välistä. Tuolta ylältä. Ai. Ei. Mitä? Okei. Hoi! Eihän tästä voi mennä. Hyvät ihmiset sentään. Vielä yksi kolikko. Miten mä voin päästä tonne? Tai siis kyllähän tänne pääsee, mutta miten täältä pääsee pois? Mistä tekis mieli kiertää jostain Kiinasta asti? Tää on aika silleen kuitenkin. Vittu! Voi vittu! Ei alusta. Joo, pääsen varmasti. No en tiedä. Kunnon munkki, nyt on munkki. Petri Munkki. Mitäs tästä sanot? Fuck you. Mitä? Nyt on hengellä. Eli nyt. Äkkiä. Eihän tästä voi kireitä millään. Juokse! Yes! Huhhuh, ei tota voi toisen kerran, toi ei voi onnistua toisen kerran mitenkään. Nyt, ei. Tos! Mitä? Mä olin hätäinen. Tost vaan! Nyt oli huono lähtö. Jei, se oli siinä. Et saa kiinni. Ei voi kerätä. Tämähän hankalasti. Pitää olla täydellinen ajoitus. Ei saa mennä liian pitkälle tonne. Okei, ei saa mennä liian pitkälle. Kannattaa tuossa keskellä vissiin pysyy. Oi, nyt oli hyvä yty, kun kerkes tohon noin. Tommonen just pitäis saada onnistua nyt uusiksi. Just noin. Samaan lailla kuin äsken. Oi. 7 level kautta 50. Ei voi päästä läpi tää peli. Siis tonne mihin mun pitää mennä? Tästä vaan yli niinkö? Oi vitsi. Nyt ei kyllä hyvältä näyt. Ai todella. Ei, siitä voi päästä. Mä tiedän, että siitä ei voi päästä, mutta mä yritän silti. Mä oon tyh. Voi siitä päästä, ihan varmasti. Ei siitä voi. Nyt on siis vittumainen kenttä tiedossa. Miten sä tosta meet ohi? Oho! Hei! Nyt. Miksi toi iso rako näyttää helkkari isolta verrattuna noihin muihin? Eihän tästä voi mennä. Miten sä tästä kikkaat? On jo. Helppoa on. Oi! Mitä? Mitä mä just teen? Miten mä tein ton? Mulla ei oo rytmitys nyt kohdallaan tässä hommassa. Se osuu väkisinkin noihin palloihin. Tää kenttä tuhoaa. Siis mä en ymmärrä tätä tekniikkaa tässä.
Ai! Ei. Siis miten tästä pitää mennä? Mä tiedän, että kun mä katon tätä jälkeenpäin, mä... Ei, vitsi, mä näytän tyhmältä. Mitä mä sähellän? Tästä ylös, alas. Ylös, alas. Pitää silleen heijaamalla mennä. Niinku periaatteessa noin, mutta mulla ei riitä rytmitajuta. Kattokaa nyt! Tälleen jotenkin. Tolleen siitä vaan pääsee, mutta mä en osaa tätä. Mä eiks tästä vaan voi mennä suoraan, hyvät ihmiset? Heijaamalla, kattokaa. Mitä? Siitähän pääsee. Siitähän pääsee. Ha! Minähän sanoin. Hehe, viisas pääsee vähemmälle. Okei, tossakin pitää varmaan tolleen mennä. Miten sä voit mennä tosta kohtaa? Ei tätä voi päästä. Mut tonne, jos pääsee kolikoille, niin sitten ei oo hätää. Okei, yritelle. Yritellään! Et sä voi mennä tosta vaan noin vaan. Fuck! Oh! Nää musiikit, nää on huonot. Ai! Tässä ei saa niinku ihan hetkeksikään paikalle. Siitä tää on vähän heikko kenttä. Eli eti pitäis vaan liikkua, ei sinne vaan liikuta. Jostain ihmeen syystä. Oi, oi, oi! Mä olin jo melkein siellä. Täällä ollaan, huu! Ei täältä pääse ikinä pois. Come on! Jotain niinku rajaa. Hui! Nyt. Hei vittu! Ei saatana alusta! Ei tätä voi vaan päästä. Kyllä tän voi. Mitä? Voi. Häh? Ei. Mä luovutan tähän kenttään. Tämmönen peli on The World Hardest Game 2. Mä pistän linkin tonne videon kuvaukseen. Voitte mennä itsekin kokeilemaan. Ei oo helppoa, voin kertoa. Roitsu Vlogs kiittää näihin kuviin ja näihin tunneisiin.